Morjesta. Hei, tää on suurleuka täällä. Mikä sinne varten oli? Tuota noin, joo, lonkero on hyvä. Mutta testatapa sikaria. Tämmönen aika kohtuullisenkin iso Vegafiina. Ja ihan perus Vegafiinan tuoksu. No, mie vähän lunttailen täältä. Itse asiassa ihan ensimmäiseksi totta kai laitetaan sinne Vegafiina Prominante. Tää on ilmeisesti, olisiko jo poistunut tuotannosta, en ole varma, mutta ainakaan Saksan Sikavöltä ei tunnista tätä enää. 19.05 pitkä, 198 halkasi altaan. Tässä on tupakkia Kolumbia, Dominikanien tasavalta, Honduras, Indonesia. Ja 7,5 tuumaa pitkä rinki 50, eli kohtalaisen tanakka. Ja hemmetin nätti sikari, siististi kääritty. Mutta mulla on silti sellainen ajatus, että oiskohan tää vähän liian pitkä. Joku Vegafiina tämmönen perussarjan robustohan on aina ollut tosi hyvä, mutta ei mitenkään sellainen ihan tajunnan räjäyttävä kokemus. Tää saattaisi olla samanlainen, mutta reilusti pitempi. Kuitenkin se, että tässä on 1, 2, 3, 4, 5 maasta, oliko tuolla Ecuadoriakin, niin no useista maista kuitenkin tupakkia. Se voi olla mielenkiintoinen. Joten ei muuta kuin sikari huulee hulmuamaan. Mie jo melkein tässä kohtaa mietin sitä ennen kuin edes sytytän, että pitäisikö tää ihan kylmästi jakaa 3 osaa vaan. Eli arvioita suurelleen tuossa puolivälin tienoilla, koska yleensä näin pitkä sikari on hyvä jakaa 3 osaan, mutta ettei tää vaan ole vähän semmoinen tylsähkö. Mutta katsotaan sitä tossa, kun se lähtee palamaan. Veto on hyvä ja tämähän on mielenkiintoinen näkymä. Ehkä se vähän näkyy sinnekin. Eli tuolla on useampaakin tuommoista eri väriä. Se ei ehkä niinkään. No on tässä jalassakin vähän tuollaista, mutta jotenkin täältä hatusta selviää. Sillä on eri värisiä tupakkia, eli eri laatuisia. Se takaa yleensä ihan mukavia makukirjoja. Ja veto on kyllä hyvä. Ja muuta kuin sikari tulee, niin päästään polttelemaan. Ja pitkästä aikaa, kuten näkyy, saunan pukuhane tilassa. Elokuuhan on vasta. Mones päivä tänään on? No nyt kun tätä kuvataan on 22. päivä elokuuta, niin eihän se tarkoita sitä, etteikö tulisi vielä ulkosikaritestä. Nyt vaan jotenkin tuon semmonen mukava vilakkapäivä, vähän tuulinen. Mä ajattelin tulla korkkaamaan tämän huoneen pitkästä aikaa, joskus viime talven, loppukevään aikaa täällä on vissiin jotain pätkiä otettu. Ja toisaalta sauna lämpiää tuosta. Eli aika perinteisin metodein. Hyvän makunen, siis tämä alkuhan on tosi pehmonen ja lepposa. Jotkut vetää alkuun tosi kitkeräksi, mutta sitten ne pyöristyy. Tämä on erittäin pehmeä ja mukaansa tempaava. Tässä kohtaa jo voisi sanoa, että aivan aloittelija saisi tästä alkumausta jo hyvin kiinni. Ehkä vähän jopa makea, sellainen hieman hunajainen. Mustapippurin sellainen ihan viimeinen jälkimaun häivähdys, eli voisi sanoa, että on mustapippuri, mutta äärimmäisen kevyesti. Miellyttävän tuntunen. Pehmeä, paksu, kermanen maku. Erittäin semmoinen miellyttävä, mutta jos sitä jatkuu koko sikarin läpi muuttumattomaan, niin se voi olla vähän tylsähkö, mutta ei mikään paha kuitenkaan. Savun tuotto on miellyttävän runsaalla tasolla. Vähän näköjään jää tommonen, että se ei ihan täysin syttynyt. Tai sytty, mutta jää vähän jälkeen. Korjataan sitä pikkaren. Se alkaa heti ottaa kiinni. Hyvä. Katsotaan muistaako taas lopussa, mutta nyt kun se on syttynyt, kello on nyt just 18.30. Pari minuuttia sinne tänne, että kauan tää kestää tää sikari. Itse asiassa me laitan sen lapulle tuo, jos muistasin sitä sitten katsoa, mutta katsotaan kuinka kauan tää kestää. Sikavöld ei kerro suoraan, mikä tällaiselle on polttoaika. Mutta niin siis tää löytyy kyllä niiden sivulta, mutta ei ole enää myynnissä. Se on loppu. Mutta joo, palataan tossa ehkä puolivälissä, jos ei tässä mitään radikaalia muutoksia tapahdu.
ei niin suuria muutoksia, että tätä olisi kannattanut useampaa osaa tehdä. Puolivälissä on hyvä päivitellä. Kaiken kaikkiaan kyllä todella hyvänmakuinen sikari, ei tajunnan räjäyttävä, mutta ei puuduttavan pitkästyttäväkään. Maut ei ole ihan hirveästi vaihdellut. Tosiasiassa ne voi olla vähän vaihdellutkin, mutta niin hienoisesti, että sitä ei hirveän hyvin huomaa. Mutta nyt kun selkeästi vertaa tuohon alkuun, niin joitain samoja piirteitä on, mutta vähän eri tavalla. Semmoinen mukava lepposan pehmeä ote on säilynyt, mutta ihan snadisti on tullut pippuria lisää. Ja se on valkopippuri tällä kertaa. Ja se on sellainen mukava purasu, mutta ei liian vahva. Tosin hätisti se on palannut kyllä. Ja ehkä jopa vähän yli puolivälin, mutta heitetään tuossa lopussa pisteet. Ja jos ei se siitä mene huonompaan suuntaan, niin puhutaan jostain 7 pöllistä. Jos se menee parempaan suuntaan, niin se voi yltää päälle 8, koska tämä on näin valtavan kokonainen. Se on silti palannut mukavan lepposasti. Ei ylimääräistä työtä, ei vetovaikeuksia, ei tervaa, ei hajoamisia. Jos se vielä maistuu vähän rotevammalle, niin pisteet nousee kyllä koradelle tuonne 8. Jos siinä tulee jotain vaikeuksia, niin voi joutua jopa tuonne 6 puolelle, mutta tähän noin puoliväli, reiluun puoliväliin, niin tämä on kyllä ollut hemmetin hyvä perussikari. No morjesta, se on nyt sikari. Meidän se sanoi, että taisteltu loppuun. Ei nyt ihan, mutta kyllä tämä ihan loppu oli vähän sellaista puuduttavaa. Sinänsä ihan hyvän makusta, mutta melkein voisi sanoa, että vähän liian pitkä. Ihan hyvä kuitenkin. Eli tässä lopussa niin ei tullut mitään todella pahoja tai edes huonoja makuja. Sieltä toivottu pippuri löytyi ihan mukavasti, mutta silti jotenkin semmoinen puuduttavahko maku. Kaiken kaikkiaan hyvä. Ehkä vähän toisenlaisessa olosuhteessa ollut parempi. Melkein voisi kuvitella tämän sikari jossain etelämaissa terassilla reilu pari tuntia aikaa siihen ja muutama virvoke. No, täytyy sanoa sen verran, minä aloitin, nyt muistan tällä kertaa, kun on tuo lappu tuossa. 18.30 alkoi sikaripolttelu. Kello on 21.32 nytte. Se alkoi pari minuuttia ennen 18.30, joten voisiko sanoa, että sehän kesti tasan 3 tuntia. Tietysti se ei ollut aivan täysin aktiivista poltteluaikaa. Toi oli sattuma, mä en mitenkään muuten katsonut kelloa äsken. Se on ihan oikeesti 21.33 tällä hetkellä. Kuten ehkä tosta näkyy, niin tasan 3 tuntia. Oikeastaan ihan tasan 3 tuntia, koska mä katson se kellonajan tosiaan hieman sytyyksen jälkeen. Mut joo, kävin syömässä siinä ja muutenkin pidin muutaman minuutin tauko tässä saunan lämmityksen ohella. Niin hyvä sikari kaikin puolin, vähän tylsä. Hyvä seurue. Hyvät juomat, virvokkeet, hyvä fiilis, meininki, ilma. Parantaa sitä oleellisesti. Mutta tässäkin tilanteessa aivan loistava pölli, aivan lopussa vaan hieman puuduttavahko, joka ei hirveästi vaikuta pisteisiin, sillä tämä saa tänään 7.80. Ja se on ihan hyvä määrä tälle. Eli semmoista rotevahkoa pippuri tuli, mutta ohuesti valkopippurin häivähdys on vielä olemassa, mutta se on tullut musta ja rosé pikkasen mukaan. Kahvimaisia aromeita tämä sikari ei juuri tarjonnut missään vaiheessa. Mietoa kaakao oli tässä loppupuolella onneksi tarjolla. Alussa oli vähän makeuksia, nyt on sellaista pientä suolaisuutta. Ja koko sikarin varren mitalla tarjonnut todella hyvää paksua vaaleita savua. Kohtuullisen näköistä tuhkaa tuommoista papanaahan toi on, mutta kyllä tätä voi suositella, kun tulee vasta, niin osta, nauti. Se on siinä. Kiitos, kun katselit tämän videon. Se päättyy tähän ja nähdään tässä seuraavalla. Morjens!